Joo, eli Lehtosen Marko ja Joo. Eli Lehtosen Marko kertoi tämmöisen tarinan, että miten pilata toisen treffit. Eli olisi tällainen tilanne, missä hotellissa olisi viereisessä huoneessa olisi niin kuin nainen ja siinä toisessa olisi tämä kohdehenkilö, kenen treffit pitäisi pilata. Sitten se juonisi sen silleen, että se jäisi siihen niin kuin pyyhe päällä, että se olisi jäänyt mukaan teljettynä sen oven ulkopuolelle. Sitten se kaveri on siinä viereisessä huoneessa, on menossa hakemaan sieltä jotain ja sitten se pyytää siltä, että hei, että kun mä jään tähän ulkopuolelle, että pitäisi niinku saada huonepalvelut, että ne tulisi avaa oven. No sit se äijä vähän empii ja miettii, no se tietää, että siellä on oma treffi tulossa. No joo, käy se ja se muija soittaa sitten siellä huoneesta niinku puhelimella. No siinä käy silleen, että siinä on punaviini eilen nautittu, siinä on puolikas pullo siinä pöydällä. Niin se muija heittää, että nyt kun on vähän stressiä päällä, että kävisikö, että jos ottaa pienet hörpyt tossa, niin vähän jännitys lakkaa. No, tää äijä vähän miettii taas ja no joo ja sit se lähtee tekemään jotain ja sanoo sille muijalle, että on vaan tässä ja lähtee vaan siihen niin toiselle puolelle huonetta. Niin se muija tekee härskit ja sitten ajattelee, että no hän menee suihkuun sitten. No se on siellä suihkussa. Sitten tää äijä niinku, sit se rupee ehdottelemaan sille äijälle, että tuut sä munkaan tänne. Ja se äijä miettii taas, se tietää, että siellä on omat niinku mutta se muija kumminkin silleen niinku, että se haluu mennä sinne. Se just alkaa niinku ottaa niitä housuja pois, kun rupee koputtaa oveen, just tää sen deitti sitten. Ja sit se avaa oven ja se on niinku tälleen ihan paniikissa. Sit tulee sisälle ja kysyy, mikä tää muija tää suihkus on. Ja sit kaveri menee ihan silleen, että ei, että se vaan. Ja sit rupee kertoa just tätä tarinaa, että miten tässä kävi. Ja niinku tässä olisi niinku aivan loistava kokoonpano siihen.